Tehdään tämmöinen sienestysvideo teille rakkaat kaupunkilaiset, kun ette mistään mitään ymmärrä. No ei vaan, eikö muuten vaan. Noita suppiksi lähdetään hakemaan. Mä näytän, miten se homma menee, minkä näköisestä metästä niitä voi löytyä. Jos totta puhutaan, niin meillä on yksi ja ainut mettä, mistä me ollaan löydetty. Ja siellä on sitten reilusti. Ja sen takia varmaan ei ole muualle tullut mentyäkään. Mutta jos joku sen paikan löytää, tai sieltä kaadetaan vaikka puut tai jotain, niin sitten ollaan aika ihmeessä. Meillä ei ole varapaikkaa. Kanttarelle ja monessa paikkaa, mutta suppiksi ja ei ole kuin yhdessä paikkaa, mutta lähdetään kohta käymään. Ja suppiksähän lähdetään aina aikaisin. Kello on nyt 5 aamulla, niin mä en viiti tämän kovempaa puhua, ettei noin heräänä muut. Niin ensin juodaan vihreitä teetä ja sitten cornflakesia. Jaksaa sitten, saa hiilarit siitä, niin jaksaa sitten marssia pitemmälle. Ajo aika puolitoista kaksi tuntia. Vähän kauemmin. No ei, en mä sano missä se paikka. Kaikki muuten tietää missä se on, niin jos mä sanon. Mut on se, no puolitoista kaksi tuntia voi laskea. Eväät ootko tehnyt? Eväänä jo, vesipullo, että me syödään sitten yleensä siellä mustikoita ja puolukoita, karhuja, karhunvatukoita. Yes. Okei, nyt ollaan tässä tuntia varttia ajettu ja ruvetaan kohta olemaan perillä. Ja varustuksesta, mitä tarvitaan, niin oikeastaan ei tarvitse kuin astia ja veitsi, ihan tällainen. Ja niin kuin miespuoliset keräjät. Naisethan monesti niin... Mitä? No mä kerron tän nyt, mutta tää voi vähän hävettää. Mutta naisethan monesti niin... Nehän on niin persoja noitten sienen perään, että laittaa suuhun kaikki suoraan sieltä. Syö suoraan sieltä maasta. Ja sitten ne mitä ne ei jaksa syödä, niin ne jemmaa teikka ne poskipusseja niinku hamsterit. Ja sitten, no näette sitten, mä näyt. Niin. Se yllättävän paljonkin mahtuu sinne, kun ne sitten kerralla sen räkäsee pihalle, niin voi tulla puoli ämpäriäkin. Mut joo. Niin ja sitten kengät, vaikka ei ole satanutkaan, niin kannattaa laittaa kumppari tai joku muut, mitkä pitää vettä, ettei käy niin kuin viimeksi kävi. Kastu varpaat ja sitten nousi 40 asteen kuume ja tuli kaukoputken tulehdus. No ei. Joo, kohta ruvetaan olemaan perillä. Sitten auto kannattaa jättää. Tää joku hämäysliike. Piiloon. Ja esimerkiksi tien viereen, niin kukaan ei arvas. Okei, ja tää mettä, mikä on meidän tää paikka, niin tää on tällaista männikköä. Tällaista, olisiko tää nyt niinku keski-ikäistä. Ei kovin nuorta, mutta ei näin mitään hirveitä jytkyjä on. Tällaista männikköä. Ja tästä lähtee rinne, alamäki. Ja melkein parhaiten löytyy tuolta rinteen alapäästä. Se voi olla, että siinä on joku semmoinen, että niin kuin vesi valuu tuonne alaspäin. En tiedä, liittyykö siihen. Vai miksi, mutta vaikea sanoa. Mut katsotaan. Täällä on mettäkone mennyt vuosi pari sitten. Ja tää niinku maasto, maaperä on yleensä tällaista hyvin tällaista sammalvoittosta. Sitten pitää muuten näyttää semmonen sieni, joka näyttää suppikselta, mutta ei ole. Se on joku varmaan... Kaikkihan ne on aina seitikkejä, mitä ei tunne. Niin kuole. Jos en väärin muista, niin saattoi jopa olla joku seitikki. Et siinä pitää oikeasti olla tarkkana, ettei semmoista mene.
poimimaan. Mutta. Se on jännä. Suppis on silleen jännä, että sä voit kävellä vaikka miten pitkään. Ja ei löydy. Sitten yhtäkkiä ne sitten siitä tärähtää. Ja yleensä silleen, että jos sä niinku löydät yhden tai kaksi, niin silloin siihen seis ja heti, koska siinä lähellä yleensä on sitten enemmänkin. No niin, no siinä on heti pari. Eli tähän seis, koska muuten sä tallot päälle. Eli löytyy tuolta. Tarkennetaan tuo. Mitä pieniä. Ja poiminta, niin ota tuolta ihan tuolta juuresta kiinni. Tämäkin on tällainen pienen näköinen, mutta ota ihan niin syvältä kun saat kiinni. Niin näillä on aika pitkä tämä jalka sitten kuitenkin. Niin se on ihan turha jättää sinne hukkaan sitä jalkaa. Ja nyt kun tästä katsoo, tuossa on muutama. Kun jatkaa tonne, niin tuolta löytyy lisää. Näin niitä rupeaa löytymään. Aika pieniä. Ja tosta sitten toi likainen kohta naps poikki tai tolle multalle. Näin. Ja se on siinä. Niin mä en ole ihan varma, näitä on suppilovahveroita ja sitten on ilmeisesti nämä tummat saattaa olla jopa kosteikkovahveroita. Ihan samanmakuisia ja näköisiä. No ihan samoja sieniä. Nämä on kyllä niin pieniä, että nämä vois melkein jättää vielä kasvamaan, niin tulee hakemaan sitten toisella kertaa. Tossa on just semmonen, mikä ei oo suppis. Tämä. Näyttää siltä, mutta ei oo. Tosta kun katsoo, niin toi alapuoli onkin tommonen. Kun suppiksella se on tämmönen. Huomaatteko ero? No, tarkennetaan. No miksei se tarkenne, kun mä tohon vierekkäin. Siinä on suppis ja sitten on joku mun ymmärtääkseni myrkkysieni. Se on muuten ihan järjetön se semmonen opastus, jos sanotaan, että poimi ja syö vain sieniä, joita tunnet. No tunnehän mä nyt kärpässienenkin, mutta en mä sitä syö. Ne on ihan ajateltu, mitä siinä niinku sanotaan. Mä hämähäkin verkotan mukaviin, kun ne tulee naaman kohdalla. Niin kuin tossa näytin, että tällaista mäntymettää. Mut sitten mäntymetsässä oleva tällainen pieni kuusi ryteikki. Niin siellä on. Pikkusen on päästy jo alkuun. Mut mä lähinkin tänne vähän. Yleensä en täällä kohtaa niinku käy vaan tuolla 100 metriä toiseen suuntaan, mut kävi ihan muuten vaan täälläkin katsomassa. Ja tää sienestys. Tää on mukavaa hommaa silleen, että on kiva olla luonnossa, metässä, vaikka mekin maalla asutaan, maaseudun rauhassa, mutta silti metsässä on jotain, olisiko se rauhoittavaa tai jotain semmoista mukavaa. On kiva kulkea, löyty sieniä tai ei.
yhtenä vuotena tuolla Montun pohjalla. Siellä on joku vanhat traktorin tai mettäkoneen tai jonkun jäljet. Niin semmosella, vähän niin kuin tässä on nyt näin, niin semmosella 5-7 metrin matkalla ne molemmat renkaan urat, ne oli niinku, ne oli yhtä mattoa, siis se oli, voi jossain varmaan kuviakin vielä jäljellä, niin se oli semmoinen matto, siis se oli jo, siinä ei ollut mitään hauskaa edes, se meni sen poimimiseen ikuisuus, ei saanut tälleen kävellä näin ja poimia, vaan no, siinä vaan kyykistelit ja poimit menemään. Mä muistan, nuoremmalla pojalla oli silloin kurahousut jalassa ja se siinä keräsi ja kökki niitä vaikka kuinka kauan. Kevään ensimmäinen sieni, mikä ilmaantuu ihan silloin äitienpäivän aikaan noin suunnilleen, on korvasieni. Eikä siitä enempää, mutta viimeinen sieni, mikä löytyy näin niin kuin kauden lopussa, on suppilovahvero. Ja nyt on syyskuun, mikä nyt on, 29. No kuitenkin ihan syyskuun loppua mennään. Ja tää on semmoista aika hyvää aikaa. Tästä voi mennä eteenpäinkin, aina lumien tuloon asti. Et suppilovahverossa on joku, en osaa selittää mikä se on, mutta niin siinä on, se on erilainen sieni kuin muut. Se kestää jopa pientä pakkasta ja lunta. Et jotkut on kerännyt suppiksia vaikka ensilumien altakin ja se ei mene silleen niin kuin, se ei kärsi siitä, se ei mene miksikään. Kun taas moni sieni, niin nehän siis kuolee. Missähän se kottarainen menee? Onkohan se mennyt sinne pohjalle? Minäpä lähden sinne katselemaan. Tässä kuvassa näette tyypillisen naiskerääjän, jota ei ole niin kuin järjellä siunattu, sillä hän on pukeutunut mustaan ja tällä tavoin kerää itsensä kaikki mahdolliset hirvikärpäset. Mutta se on hänen ongelmansa. Kun taas minä olen pukeutunut tällaisen raikkaan siniseen, ajattomaan syysasuun. Oot sä löytänyt mitään? Mulla on tosi huonosti. Ei oo, kun ei oo paljon mitään. Mutta mä kävinkin siellä ihmepaikassa. Tossa on pieni. Pitääkö ne kerätä pohjois? Tuolla on. Mä oon nyt kyllä säälimättä ottanut aika pieniäkin. Tuolla. Täällä on tämmösiä yksittäisiä siellä täällä. Kun. Oliko siinä kannon nokassa? Ei ollut siinäkään. Mä viimeksi otin siitä. Pieniä oli niin. Ai se otti nyt ämpäri. Et käytäkään sitä marsutaktiikkaa. Sitten kun otan ämpäri, niin mä en löydä mitään. Joo, sillä vähän. Tein nyt kovin. No ei. Viimeksi saatiin joku, varmaan 5 litraa aika nopsa. Tässä oli jotain. Jos menen tähän. Se mikä piti vielä sanoa, kun tuli mieleen, kun toi ilma kirkastui, niin se on semmonen aurinkoisella säällä ei kannata lähteä keräämään, koska silloin sä et löydä niitä. Se aurinko ja valo ja onko ne sitten varjot vai mikä sen tekee, mutta tosi hankala löytää. Samoin kuin noi mustikoita kai meinaa löytää oikein kuin valosa. Pilvinen keli on hyvä. Tää on, no kyllä tääkin menee, mutta pilvinen on hyvä. Ja sit no nyt rupee kirkastumaan. Mut sit näin aikasi aamulla rupee jo kirkastumaan. Joo. Nätti päivä. Tuo on tulos varmaan. Hieno päivä.
Ja tota, mitäs mun piti? Niin, siinä on sitten se vaan, että valo selataan sen verran turvallisempaa, että jos oikein hämärällä käy, niin maahiset, tiettäkö? Niin, maahiset, ne on joskus aika pahoja. Mutta se on sitten, jos niiden kanssa on saanut hyvän diilin, niin kyllä niiden kanssa pärjää, mutta ne on vain semmoisia arvaamattomia. Muistatko silloin viime syksynä? Ne on vähän semmoisia tarkkana sitten. Että ehkä ne puolipilvinen on hyvä, niin ne pysyy silloin koloissaan. Sadekelillä. Sitä mä en ymmärrä. Sienioppaissa ja kaikki saa neuvota, että ei saa kerätä sateella ja ei saa kerätä sateella. Miksei saa? Mä en ole ikinä niin kuin nähnyt mitään järkeä. Miksei saisi niitä märkänä sateella kerätä? Ja sitten niin kuin semmoinen oikea sieniveitse, siinä on se veitsi ja toisessa päässä on semmoinen suti, millä saa sitten putsaa niitä sieniä. Ihan höpö hommia. No, suppis on tosi kerääjä ystävällinen silleen, että se ei edes... Hei, täällä on tällainen pikkunippu. Tukko hakemaan. Mutta no, kyllä niin pieniä, mutta on kuitenkin. Siinä on joku astunut päällekin. Lähtee yhdellä kertaa tuosta. No, onpa pieniä. On. No, niin. Mitä mä nyt olin sanomassa? Tuollakin on. Onko tossa yksi? Ei ole. Niin kantarelleakin joskus kerätään. Ne on ihan multaisia ja hiekkasia ja semmosia. Niin ei muuta kuin siivilää vaan ja tonne hana alle ja sieltä pannu. Ellei mitenkään käy. Täällä on kans. Tuun, mä autan vähän sua, niin saat sitten mut kiinni, ettei tarvittais itkeä kotona, kun on vähempi. Oi, kiitos. On vähän ressukka joskus, mutta kyllä käden kanssa. Hänen kanssa pärjää, kun vähän antaa tälleen näin. Kävele tästä näin, ja sit hän niinku muka ite huomaa sit. Niinku vink. Oi että, mitä mä löysin. Tuoka. Oi, mitä isoja. Kato. Täällä maalla, kun meillä ei oo mitään näitä älypuhelimia eikä internettiä, niin me viihdytetään toisiamme tälleen. Aika alkeellisin konsti, mutta ei se mitään. Joo, tolleen tosiaan, vaikka näyttää tossakin, että ne on jo ihan tuollaisia olemattoman pieniä, niin sit kun ottaa sieltä ihan juuresta kiinni, niin... Katsokaa, ei veistä. Joo, noi on. Verrataan. Niin, tosiaan, niin se on pitkä toi jalka sitten tuolla. Verrataan. Kato, tossa on tuollaisia ihme nypläämällä tolleen... revitty noin poikki. No kauheeta. Kato miten siistiä. Ne kun tulee pihalle, niin ne on ihan saman näköistä. Niin, mutta tässä näkee niinku tällaisen ammattimiehen ero. Sitten on näitä harrastelijapoimia, ne talloo päälle ja sitten ne ei löydä, ne ruikuttaa. Mut joo, eiköhän tää rupea ole. Tässä niin ruvetaan valmistautumaan pitkään kotimatkaan. Joo. Chille. Eli niillähän ei tarvi tehdä mitään muuta kuin ottaa tosta sieni ja kädellä, kato miten isoja mulla muuten. Noin, halkasta noin. Niin, kun siellä joskus saattaa olla, että siellä on toi havun neulainen tippunut sinne. Kun se on, no hyvin harvoin, ne on kyllä silleen kerääjä ystävällisiä, että jotain näitä tatteja ja kaikkea, kun niissä on toukkeja ja matoja ja vaikka mitä, niin näissä ei kyllä näissä ei ole juurikaan pieniä hämähäkkejä joskus ja sitten noita havunneulasia. Käyköhän sienessä, nyt on oikein hyvä aika tähän hommaan ja ei oikein, no kyllä varmaan muitakin voi löytyä, mutta Näitä löytyy ainakin, ja sitten kun nämä, jos sattuu tulemaan yöpakkasia, kun nämä ei välitä niistä mitään. Kaikki muut siellä, kun ne
niin ei tykkää. Mut käydään katsomaan toi kuusikko vielä näitä. Koti. Hei. Niin joo, ja sitten yksi vielä. Koko ajan tulee asioita mieleen. Ei muista yhdellä kertaa sano. Niin yksi tärkein juttu sitten tässä sienestyshommassa on se, että välittömästi kun oot löytänyt, niin Insta-kuvat. Että kaikki näkee, että sä oot mukaan niin kuin joku luontoihminen ja semmonen aktiivinen. Ja ulkomaalaiset tykkää antaa tyksyä tosi paljon kaiken maailman vihreänteen juoja. Siellä niitä on. Aika hyvin ne joo. Aika hyvin ne maastoutuu tonne verrattuna sitten kantarelliin, ne kun näkyy tällä kelillä ja tällä valolla, niin ne on kyllä hölmöimpiä sieniä, mitä on, kun itsensä niin paljasta. Tuolla on kans pari isompaa tuossa puun alla. Jees. Mehän ollaan yleensä tavattu aina sitten tähän loppuun, niin laulaa sitten yhdessä silleen joku laulu. Vittu nyt päättyy. Lauluja tätä. Silleen niinku... No joo. Annahan nyt olla jo. Miten sulla on noin vähän? No mä oon syönyt niitä. Ai, niin se tyhjää kotona ne poskipussi. Tyhmä kysymys. Mä katsoin, että miten se on pullemma. Uno. Joo. Heräsin tosi just. Äkkiä se päivä meni, kello jo kohta 1. Aamu 5:ltä lähettiin. Se hymistelee se. Ärsyttää tällainen nauraminen ja se kerro sitä, mitä se nauraa. No helppo se sun on, sä oot nukkunut. Mä oon joutunut ihan koko matkan. Hyvin se lähtee mukaan, näin höpötyks. Tossa. Mikä siellä? Puu. On nätti. Miksei meillä on näin nätti? Se helppo, kun meidän lähelläkin olisi tällaista. Oon nyt kunnolla. Mä ollaan kotona. Älä vitti pellellä, kun mä yritän tosissaan tehdä tällaista videoa, niin sitten pitää vaan pellelle, ettei mun kaltais kotona. Nää niitä making of pätkiä. Hei, on kunnollinen. Behind the skinnies. Saa hävetä taas. Aina pitää pilata kaikki. Sitten nauraa. Turhan pieni. Pöristä saa nättiä kuvia. Tosi nättiä. Se on niin musta se musta, että siitä ei oikein. Paiska tuo ovi laittaa kiikku tässä noita kerrotista? Ehkä. Tuossa on tommosia rimoista ja sitten hyttysverkoista tehtyjä. Tommosia. Juttuja. Niin voi kuivata niiden päälle. Sitten kun kuivaa, niin ehkä paras, tai mitä paras, mutta hyvä paikka leiviuunin päälle, kun laittaa ensin pienet tulet sinne. Tai kun käy saunassa, niin sitten jättää saunan lauteelle. Tai jonkin tommosen huomattavasti huoneenlämpöä korkeammalle. Tässä nimittäin kävi just aika vanha-aikaisesti viime viikolla. Laitettiin noin ritilät täyteen ja sitten laitettiin tonne jääkaapin päälle kuivumaan ja eipä ne kuivunutkaan, vaan ne rupes mätänemään. Haju oli aika kauhea. Onneksi ei mennyt ihan hirveästi hukkaan, mutta kyllä ne vähän harmitti. Joo. Mä näytän vielä sen nesteitten poistoja. Mitä? Ne kaikki osaa. Joo.
Tämä on ihmiset on yllättävän tyhmiä. Niin. Niin. Niin mä näytän sen vielä, niin mä yhden paistinpannullisen. Ja sit se on siinä. Sitten voin irtisanoa itteni töistä ja ruveta tämmöiseksi tupaajaksi. Jees, eli sitten se nesteiden poisto niin pannulle, tämmönen reilu satsi halkastuja. Noita kaikkein pienempiä, niitä, en mä niitä ole tavannut halkoa. Ja levy neloselle, kolmoselle ja muutama minuutti. Muutama minuutti antaa olla ja niistä lähtee tosi paljon nestettä. Ja nehän kutistuu ihan olemattomia. Antaa ne vähän aikaa olla, niin mä näytän kohta, miten paljon niistä lähtee ja kuinka pieneen tilaan ne sitten menee. Sitten kun niitä, jos ruuaksi laittaa, niin sitten kun suuri osa nesteistä on lähtenyt, niin sitten sinne lyödään aika iso köntti, tai sen verran miltä nyt tuntuu, niin oikeita voita. Ja sitten ihan lopuksi suola. Ja jos taas ne on menossa pakkaseen, niin ei missään nimessä voita, vaan nesteet pois ja sit antaa jäähtyä ja pussittaa pakastuspusseihin semmoisiin mielellään semmoisiin annoskokoihin, minkä nyt arvelee, minkä yhdellä kertaa syö. Jees, nyt rupeaa vähän nestettä lähteä, mutta hetken päästä nää ihan uisiin. Nyt nämä on ollut tuolla muutama minuutin näkymä, minkä verran näistä lähtee, että nestettä menee tosi pieneen tilaan. Ja saa vaan olla vielä. Noin, se rupeaa lensiin. Oikeastaan enempää ei kannata, koska sitten se tarttuu helposti tähän pannuun kiinni. Sille aina kärähtää. Se oli siinä. Tämmönen video. Mähän sanoin aina tämmöset, jotka näitä kaikkia videoita tekee, niin sanoo siihen lopuksi, että painakaa tykkää, jos tykkii viesti ja tilaa kanava. En mä ainakaan rupea kalastamaan mitään tykkäämisiä, enkä tilaa. Tilakkaa mieluummin vaikka kiinalaisesta verkkokaupasta kännykkälatureita. Niitä tarvii aina. Moi.